Pukki tuli tänne Ylivieskan fysiomotiinille testailemaan mitäs kaikkia reenimahdollisuuksia täältä löytyisi. Tähän löytyy aika kattavasti näitä salilaitteita kaikkien lähtöön. Sitten löytyy jumppaa aikuisista lapsille asti ja sitten sisäpyöräilyä löytyy ja crossfit-syttiäkin näytti olevan tuolla toisella salilla. Josta oli Pukin nuoruudessa, piti vaan poroilla harjoitella sitä reenaamista meitä. Niin, Pukki tuli testaan tätä alataljaa nyt tässä, että Pukin vinkit tähän alataljan tekemiseen on se raskaat painot, pitkät sarjat, lyhyet palautukset ja sitten illalla piparia palautumiseen. Niin, ho ho! Ho ho! Joulupukki tuli tähän mieliliikkeeseen jalkareeniin. Tehdään nyt sitten prässiä tuossa yhdellä jalalla. Painoa siinä on saman verran kuin joulupukilla ikkä. Semmonen 300. No niin, ja eihän sitä jätetä sitä vasenta jalkaa tekemättä, että lähdetäänpäs tekee sekin alta pois. Ho ho! No niin, seuraavaksi joulupukki alkaa reenaa niitä hauiksia, että jaksaa kannella sitten aattoiltana niitä paketteja paremmin. Sen verran jo väsyttää, että veettäis tuossa maaten hauikset, niin keskityttää vaan siihen hauisten supisteluun. Ja ho ho! Two 2,000 years later. Pukki sitten lopuksi varattelee kaikkia niistä doping-aineista. Varsinkin se porosarvijauhe. Siinä kyllä herkiä kulkuset kilisemästä Petteriltä, kun siltä sarvet katkaistaan. Ja jos niitä lahjoja on vielä hankkimatta, niin kyllä tätä fysiomotiinolta löytyy joka lähtöön. Löytyy lahjakorttia salille ja jumppaa ja hierontaankin löytyy. Pukkikin käy aina hieronnassa, kun paikat vaan järkistyy. Lahjakortithan on sitten paljon järkevämpi idea, kun pukillakin on jo säkit niin täynnä, että ei niitä jaksa kantaa. Ne lahjakortit olisi sitten paljon kevyempiä siellä jouluaattona viiä perille ja niillä saadaan sitä kuntuakin piettyä yllä. Oli jo paremmin millään jollain rojulla. Hou hou ja hyvää joulua vaan kaikille. Ho ho!